Tässä on Heikki ja tässä on Marko. He ovat Pistesarjojen yrittäjät. Pistesarjat tekee pahuksen hyviä sulanapidon ja sähkölämmityksen ratkaisuja sekä myy ehkä universumin parhaita palonkestäviä sähkö- ja tietoliikennejärjestelmiä. Pistesarjojen tuotteiden avulla sähköurakoitsijat, rakennusliikkeet ja teollisuuden kunnossapitofirmat tekevät huippulaadukkaita ratkaisuja omille asiakkailleen, joita nämä tyytyväisinä käyttävät. Mutta mennäänpä itse asiaan eli Heikkiin ja Markoon. Heikki rakastaa hevosia, lannantuoksua ja polvihousuja. Marko saa kiksejä härpäkkeistä erityisesti kaikissa, joissa kulkee sähköä. Marko lukee korkeajännityskirjoja ja haaveilee Teslasta. Heikillä ja Markolla on erilaisia intohimoja, mutta yhdestä asiasta he ovat liikuttavan yksimielisiä. Asiakaspalvelusta. Pistesarjoilla asiakkaiden fiiliksiä mitataankin jatkuvasti. Viime kerralla mittari sojotti 85% asiakastyytyväisyyttä. Ei hassummin, vai mitä? Sitten tarinamme saa yllättävän käänteen. Marko saa älyttömän idean. Pistesarjat voisi olla maailman ensimmäinen yritys, jolla on 100% asiakastyytyväisyys. Mutta miten teemme historiaa, Marko pähkäili. Sitten leimahti. Tehdään Pistesarjoille verkkokauppa, jonka avulla ei vähennetä henkilökohtaista palvelua, vaan päinvastoin lisätään sitä. Muutamaa kuukautta myöhemmin pistesarjat.fi verkkokauppa valmistuu. Tuotteet ovat esillä ja ostettavissa myös verkossa. Henkilökohtaista asiakaspalvelua saa nyt webissä, chatissa ja mobiilissa tai vaikka käymällä konttorilla kahvilla. Pistesarjojen matka kohti 100% asiakastyytyväisyyttä on alkanut. Kyllä, olemme tosissamme. Emme ehkä järjissämme. Siksi Pistesarjat antaa myös rahat takaisin tyytyväisyystakuun kaikille tuotteille.